Muistat samut. Soita poliisi. Vähän väliä käyvät. Olen sanonut, että ei ole tälle mitään asiaa, kun pitävät sellaista älämelyä, että asiakkaat kaikko. Tämä selkänsä kääntää, niin varastavat. Miten ne on varastanut? No ei nyt varastanut, mutta varastaisi, jos ehtisi. Ne tulevat tänne koettamaan. Oikein yrittävät ärsyttää. Eli ne ei ole tehnyt mitään? No se yksi tyyppi uhos tappaa mut. Se on laiton uhkaus. Eikö se mukaan ole poliisi asia? Tunnetko sä nämä nuoret? Miksi ne on valinnut just sut silmätikukseen? Ei mitään hajua. No entä tuntomerkkejä? 16-18-vuotiaita, pari suomalaista on luputtu tätä rättipäätä ja neekeriä. Mä kävin eilen pelaamassa mun pikkuveljen kanssa Hedelmän peliä siellä, kun se äijä heitti meidät pihalle. Kun ihan ilman syytä vai? Mikä sen kerran sun peli? 13. Sit saa pelaa. Joo, mut se äijä alkoi huutaa kaikkea, että me varastetaan ja rupes nimittelee, tiiätsä. Miten se nimitteli? No ei sen väliin, mä hoidan sen ite. No et sä sitä kyllä ite hoida. Sä voit tehdä sit rikosilmoituksessa nimitteli sua. Te ette enää mene sinne. Te ootte kiusannut häntä ihan tarpeeksi. Joo, mutta ei me tehty mitään. Ihan sama mitä teitte, mutta sä oot fiksun oloinen kaveri. Varmaan keksit jotain muutakin tekemistä, jotain järkevää, eiks niin? Joo. No niin, hyvää päivän jatkoa. Maikki, onko puhelinta mukana? Mitä nyt? Sun pitäisi soittaa. Kyse on sun pojasta, se asia on kuulemma kiireellinen. Varsinkin rouva. Herra, tuntuu olevan ihan 100 metriä tuossa. Sanoitko Perhon kadulla? Perhon kadulla. Tuossa... Joo. Hyvä. Jani! Joo. No niin, muistetaan. Eli että ei enää mitään asiaa. Mä sanoin, että jos jätkä vielä kerran tulee tänne. Mä näytän sun. Mitä sä teet? Haluutko nähdä, mitä näkee? Hei! Nyt ei enää sanaakaan. Sinä pistät sen mailan pois. Ja te, jos ette halua putkaa, niin tuutte tuohon pihalle mun kanssa. Sedalla on vähän asiaa. Se kanssa. No, mitä muuta mä voin tulla sitä elukoitten kanssa? Farah Abdul Rahman. Okei, nyt mulla on sun nimi. Mä en tiedä, mikä tää leikki on, mutta se saa luvan loppuun. Nyt te ette enää mene tonne. Et sä voisit sitä kieltää. Suomi on vapaa maa. Mitä sä oikein haluut siitä? Vähän kunnioitusta, tiiätsä. Okei. Noinko sä luulet sitä saa? No, ihan sama. Sä nyt muuteskaan et tajuu. No, ehkä en tajuu. Mä toivon, että sä tajuut tän. Mä oon juossut sun takia nyt kahdesti. Luota muuhun, sä et halua tavata mua 3. kertaa. Okei? Mitä sä sanoit sille? Ihan vaan puhuttiin niinku mies miehelle. Silleen, että viestikin meni perille. Pahoinpitely, Perhonkatu 6, nuorisojoukko, jossa 2 arabia, somali ja pari suomalaista. Eikö tää 3. kerta tänään sama osata? Pysähdy! Lopeta se riuhtominen! Muu kiinni nytte! Lopeta se riuhtominen! Käsi sivulle! Kohdan kiinni! Tarvitaan kuljetus Perhonkadulle. Käden ympäri! Lyö poliisi! Vittu mä tavautun! Päästä irti! Pakkohan sut on raudottaa, kun sä et niitä tajuu! Puhetta uskon! Mä toinen käsi. Hyvä. No niin. Loppuhan se höpötys. Saatana, kun ei sanaa uskoa. Mä olisin hoitanut tän nätisti, mutta ei.